Mun mielestä Fortumilla parasta työskentelyssä on tosiaan se, että ei ole kahta samanlaista päivää. Mahtavat työkaverit ja haastavat työtehtävät. Mä opin kesätyöntekijänä oikeastaan todella paljon, että Fortum oli ensimmäinen oman alan työpaikka mulle. The possibility to have initiative, to develop your own ideas and to propose them quite freely. And secondly, the trust that I have been given by my superiors. Mä myös arvostan sitä, että mä itse pystyin kesätyöntekijästä jatkaa diplomityöntekijäksi ja siinä niin otettiin munkin toiveet huomioon, että katsottiin, että mikä mun osaaminen on ja miten sitä voisi hyödyntää. Että ajatellaan sitä työntekijää tosi hyvin. So be ready to face challenges you might not be prepared to. Rohkeasti ottaa vaan vastaan ne työtehtävät, mitä tarjotaan ja kokeilee uutta. Mut otettiin todella hyvin vastaan Lovisan voimalaitoksella ja tuntui heti ekasta päivästä alkaa, että tänne haluaa jäädä.